Kukkivat omenapuut, aaltoilevat viljapellot, lehmät laitumella ja maukkaat varhaisperunat. 3 vuoden ajan olemme selvittäneet, mikä tekee Uudestamaasta ainutlaatuisen ruokamaakunnan. Missä uusimaalaiset maatilamme loistavat osaamisellaan, kuinka tuomme esiin paikallisuuden ja missä on mahdollisuuksia kehittämiseen. Tervetuloa matkalle uusimaalaisilta pelloilta, niityiltä ja viljelyksiltä sinun ja minun lautaselle. Tervetuloa ruokamaakunta Uusimaahan. Voiko Uudestamaasta tulla ruokamaakunta? Tämä kysymys esitettiin syksyllä 2018 ja se merkitsi laajan työn aloittamista selvittääksemme, mikä tekee Uudestamaasta ainutlaatuisen ruokatuotantoalueena. Selvitimme, mitä jo nyt tehdään ja ennen kaikkea, mitä erinomaisia kehitysmahdollisuuksia alueella on. Tavoitteena oli auttaa Uuttamaata rakentamaan identiteettiä kestävän ruoan ympärille ja luoda pohja ympäristöystävälliselle viljelylle, edistämään puhtaita makuja, lisäämään kannattavuutta, kysyntää ja tarjontaa, vahvistamaan kehitysmahdollisuuksia. Pian huomasimme, että Uudellamaalla on jo paljon. Nyland är jättespännande matproducerande region. Tämä on niin kuin sijainniltaan erinomainen. Vientisatamat löytyy tästä läheltä ja sitä kautta logistisesti hyvä sijainti. Det fina med Nyland är ju det liksom att vi har ganska mycket konsumenter nära oss. Och det skapar också de här fina möjligheter som vi måste förstås jobba med att vi utnyttjar dem, att vi kommer fram. No toisaalta on ne perinteet, mutta sitten taas täällä on niin paljon ihmisiä, että täällä on myös helppo testata kaikkea. Ihmiset haluaa kokeilla kaikkea uutta, niin ehkä se on siinä, että ollaan rohkeita. Uudellamaalla on todellakin sekä rohkeutta että perinteitä, paikallista ja kansainvälistä, puhdasta ja luonnollista, kestävää ja terveellistä. Uusimaa on jo ruokamaakunta ja ylpeä sellainen. Allting ger ju så mycket mer om man verkligen tycker om det vad man gör och det gör vi här i Nyland. Vi tycker om och vi är stolta över vad vi producerar. Mutta mistä olemme siinä tapauksessa ylpeitä? Esimerkkejä oli monia. No ehkä semmoista tietystä kekseliäisyydestä, että täällä kokeillaan kaikkea, niin niitä on kiva testata. Toisaalta taas niitä perusjuttuja ja sitten on tosi laaja valikoima. Vi kan vara stolta över att vi har fina råvaror här i Nyland. Vi har en fin växtperiod och jag ser också att spannmålen blir bra. De odlas på fina gamla marker och jag tror på att det blir bra slutresultat. Täällä on aika paljon pientuottajia ja ne on aika hyvin esillä tällä hetkellä mun mielestä. Täällä on paljon suoramyyntiä, on rekorenkaat, mitkä on aika elinvoimaisia ja niin kuin täällä tapahtuu mun mielestä aika paljon lähiruuan ja pientuotannon ympärillä tällä alueella. Ja ylpeitä voidaan olla maukkaista raaka-aineista ja pitkästä sesongista ja monipuolisesta valikoimasta. Det är ju här vi bor och här vi har lagt ner vårt arbete. Ruoan kysynnän kasvattamiselle on myös hyvät edellytykset. Mutta mikä tekee siitä niin hyvää? Att den är lokal och att det är mycket hög kvalitet på det som odlas här. Förstås mat, alltså lokalt och regionalt, men nationellt också. Alltså det att alla jobbar med att säkerställa att vi har liksom en egen matproduktion. Det är hemskt viktigt. Matkalla Uudenmaan ruokamaakunnan läpi oli jo varhain selvää, että meillä on paljon, mutta myös, että alue on jakautunutta ja että osa potentiaalista menee hukkaan. Miksi? Jag tror att ofta har vi tittat på Nyland väldigt smått. Vi har gått utgående från en by eller en stad eller en liten region. Jag tror att hela Nyland, både öst, väst och centrala delarna av Nyland skulle kunna samarbeta mer. Jag tror att det finns mycket man kan ge till varandra. Utmaningen är ju kanske då just att hur vi på ett effektivt sätt alltså når ut till de här konsumenterna. Vi har ju de här traditionella kanalerna, alltså matbutiken, men jag tycker att vi skulle kunna göra mycket mer också producenterna tillsammans. Ehkä sitä voisi brändata vähän paremmin. Esimerkiksi jos otetaan naudanlihaa esimerkkinä, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että täällä on aika paljon niitä luomunaudanlihan tuottajia, että voisi niin kuin tehdä jonkun semmoisen uusimaa brändin. Yhteistyö ja brändäys olivat kaksi ilmeistä tapaa kehittää aluetta. Pian saimme yleiskuvan tilanteesta ja pystyimme selvittämään lisää. Mitä vahvempi gastronominen identiteetti merkitsisi Uudellemaalle? No saadaan vahvempi identiteetti gastronomiassa tarkoittaa mun mielestä sitä, että me saadaan näkyville se tietty alue, tietty kaupunki ja se paikallisuus siinä ja mikä on sitten eroavaisuus siihen naapurialueeseen. No, jag tror att det skulle betyda jättemycket liksom på det sättet för att om vi ännu skulle stärka den här matidentiteten så betyder det ju också att det skapar en större efterfrågan.
Esille nousi lisäksi 4 tuotetta, jotka kaikki kuvastivat sekä sitä, mitä alueella jo on, että sitä, millä osa-alueilla sillä on varaa kehittyä. Esitimme sekä inspiroivia että kriittisiä kysymyksiä. Miksi emme tee näin? Miten olemme onnistuneet tässä? Ja mitä tämä voi tarkoittaa Uudellemaalle? Tässä projektilla oli oma vahva roolinsa. Det är ju en hård konkurrens liksom när det gäller mat, för att det finns mycket olika inhemska och utländska matprodukter som konkurrerar om den här nyländska maten. Men det positiva är, tycker jag också, att konsumenterna är intresserade av att känna till matens ursprung och de värdesätter liksom såna här lokala läckerheter och specialiteter. Det finns en stor beställning, tycker jag, för dig idag. Kysymyksiä oli monia. Mitä ruokaa uusimaalainen rakastaa? Mitkä ovat alueen vietituotteet? Mikä houkuttelee matkailijoita ravintoloihimme? Ja miten paikallinen ruoka vaikuttaa hyvinvointiimme? Meidän pitäisi kysyä itseltämme tällaisia kysymyksiä joka päivä, samalla kun verkostoidumme ja mietimme kehitystä. 3 vuoden työn jälkeen tiedämme jo paljon enemmän, mutta työ on kuitenkin vasta alkanut. Tästä eteenpäin voimme jatkaa työtämme yhdessä ja varmistaa, että paikallisen ruoan rooli Uudellamaalla vahvistuu ja on mahdollisimman kestävä. Seuraavassa jaksossa aloitamme Uudenmaan gastronomisen identiteetin ja uusien mahdollisuuksien metsästyksen paikallisessa ruoantuotannossa. Lisäksi vierailemme paikallisella omenaviljelmällä ja koulukeittiöissä kuuntelemassa enemmän alueen mahdollisuuksista sekä siitä, miten eri toimijat voivat tukea toisiaan. Matka Ruokamaakunta Uusimaassa jatkuu.